Mihin me ollaan pappa menossa? Katsomaan tuota Hankan uittoa. Eli vappujuhliin ollaan menossa Valkeakosken kaupungin. Tässä on Valkeakosken kanava ja siellä on ruokakojuja tänä vuonna ensimmäistä kertaa. Kyllä, vielä omilla jaloilla liikun vaikka 87. Ei ole vielä ollenkaan. Pappa kieltää mua ostamasta mitään. Ne kun mulle joku PA. Mutta minä en ole PA. Kyllä mulla on ihan omat rahat. Mä en pääse ollenkaan eteenpäin, kun niin monet ihmiset tulee pappaa moikkaamaan. Me ollaan kepparinmaalaisia ja... Meillä on keppareita, joilla voi sitten ratsastaa täällä... Valkeakosken kanavan rannassa, jossa tiputetaan kohta ne ankat tonne. Ja sitten... Ja nytten Lotta ja me... Ratsastetaan näillä keppareilla. No niin. Mut on haastettu. Oho, se nostaa vielä korkeammalle. No, kolmoselle. No niin, no voi lähteä. Yes. No niin, nyt pitää ottaa ylävitoset. Hei! Tän nimi on kardemummo. Tän nimi on Bella. Tää on kirsikka. Tää on karkki ja tää on sokeri. Ihanat! Tätä hirmu luovia! Me myydään keppareille tarvikkeita ja varusteita. Ja ootteko te itse tehnyt nää? Joo. Ihan superhienoja ja ihan superhalpoja. Ja sit me näytetään, mitä me mennään. Ja me kuvattiin YouTubeen. Käytiin pappakin hakemassa. Minä sanoin, että pitää kiinni, että on ihan karkkia. Meinaatko sä, että sä oot niin nopea? Niin, totta kai. Me ollaan nopeampia. Olen ollut jo. Noin, jotka hidastelijat tulee takana. Hidastelijat tulee takana. Se on hyvä, kun osaatte mennä kulkea papan tahtiin. Laita sinne ääni. Ai, joo, joo, ja sitten... Hoi, minkä vasta kyllä. Hyvä, kun on heppa niin rauhallinen, sanoo pappa. Askel yli, pappa! Hyvä! Hyvä! Yli! Pappa! Ai, mikä se on? Noi, ja mullekin! On, nää tytöt on tehnyt. Ja ne tytöt on itse tehnyt noi hevosetkin. Aika taitavia. Eikö saa katsoa? Ei. Oho. Mikä se niin sanaista hommaa, että ei saa katsoa? Yksi silmä ensin vai molemmat? Sä sait palkinnon, kun sä ratsastit niin hyvin. Niin, niin. Katso se ankanuitto. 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 Se on etulivissä ollut poistava esimerkki. Minun kello. Onks sulla ne arvat? Hyvä, kun Saara pidät papasta huolta. Joo. Ja mäkin pidän. Hyvä. Minä menossa. Nyt putos ankat sinne. Nyt putos.
Multa meinas mennä ohi. Tulen, ja meilläkin on tosissaan Saaran äidiltä saatiin yksi ankka-arpa. Ihanaa. Me saatiin tosissaan arpa Saaran äidiltä, niin tota, mekin jännitetään nyt, että miten meidän ankan käy. Toivottavasti toi olisi toi yksi. Siellä yksi vene. Toisin, me ei haluta venettä, koska me ei tarvita venettä. Meillä ei ole enää mökkiä. Niin meillä käy vaikka kakkospalkinto. Moottorivene. No niin. Nyt me ei nähdä niin kohta, kun me menee veneen taakse pois. Me kuljetaan tässä näin ja sitten tuolla papallakin on kaveri. Ai se on sun mummu. Se on mummu. Ja me nyt mennään ankojen perässä. Me mennään ankojen perässä niin ne ujo ohi. Numero 5, 8, 1, 5. Ja hän saa huikean hienon jopo-merkkisen polkupyörän. Ei olla me. Se on ero siihen voittaja. Ja tuo voittaja on numero 6, 1, 2, 1. Papalle sähköpyörä toivottavasti. Pappa on kauan halunnut sähköpyörää. Pappa on halunnut sähköpyörää. Ykkönen. Sä oot niin pitkään haaveillut. No suurin piirtein joo. Elikkä tosissaan ihan pimpan päälle ja tämän pyörän, elikkä vuoden 2022 nopein ankka. 7-3. Ei! 7300. Onneksi olkoon. Harmittaa, kun ei tullut päävoittoa. Kyllähän mulla romuralta on kotona tarpeeksi. Mutta ei ole sähköpyörää. Nyt on täällä ihan hieno sää. Silloin kun aluksi tultiin, niin oli tosi pilvistä. Me lähdettiin nyt Saaran kanssa kävelemään. Pappa jäi sinne vielä rantaan. Siellä oli jotain sen miesystäviä, niin se jäi juttelemaan. Niin toivotetaan me kaikille hyvää vappua. Hyvää vappua ja sanon vielä sen verran, että Saaran ja Aadan vanhemmilta oli lupa kuvata heitä, niin kaikki hyvin. Hei, tehdään me nyt näin, kun ei ole pappaa. Heippa! Heippa!